tosiaan niin minä toimin Violanilla tuotekehitys- ja liiketoiminnan kehitysjohtajana ja mun tontille ja porukkaan sitten aina laskeutuu kaikki tämmöiset enemmän tai vähemmän epämääräiset ja uudet jutut ja ideat ja aletaan sitten niitä työstää. Ja noin Violanista ihan nopeasti muutama fakta, varmaan tuttua sinänsä, eli Violan on tosiaan ollut 46 vuotta nyt sitten, kohta tulee 47 vuotta kestävän kehityksen ja ravinnekierron asialla, eli aikoinaan 70-luvulla perustettu tämän broilerlannan hyödyntämisen ympärille, mutta homma on tietysti laajennut tässä vuosien aikana ja tällä hetkellä tosiaan niin mennään sinne 200 000 kuution määriin erilaisia sivuvirtoja, mitä meidän tontille tulee ja niitä sitten jalostetaan erilaisiksi tuotteiksi ja tosiaan, että meidän tontille tulee ainoastaan raaka-aineita, meille ei oteta vastaan mitään sellaista, mitä ei pystyttäisi jalostamaan semmoiseksi tuotteeksi, joka sitten voidaan myydä niin, että se tuottaa jotain lisäarvoa jollekin ja joku on siitä valmis maksamaan. Eli me tehdään aika tarkkaa perkausta siinä kohtaa, kun jotain raaka-ainetta ruvetaan meille vastaanottamaan, että mihin se sitten parhaiten osuu ja mihin se sopii ja sopiiko se meille. Tällä hetkellä tosiaan pienestä yhdestä PK-yrityksestä on kasvanut kylläkin vielä PK-yritysrypäs, mutta nyt meitä on semmoinen 10 yritystä ja 5 eri maassa olevia yrityksiä ja muuten sitten tosiaan niin vientiä on tuolla varsinkin ammattiviljelypuolella niin yli 50 maahan. Tällä hetkellä paljon myös kuluttajatuotteita viedään ja uutena avauksena ihan tämmöisen perinteisen vientitoiminnan lisäksi niin vuosi sitten suurin piirtein niin avattiin Saksan Amazoniin kauppapaikka ja sitä kautta menee todella yllättävän moniin maihin tuotteita tällä hetkellä, että se verkkokauppapuoli on kasvanut myös semmoisissa tuotteissa, mitä me toimitetaan, eli siellä on puutarhanhoitoon liittyviä kuluttajatuotteita ja sitten näitä ympäristötuotteita. Ja tosiaan Satakunnassa toimitaan edelleenkin Eurassa ja ajatus on se, että tarjotaan ekologisia ratkaisuja, joilla pienennetään ihmisen aiheuttamaa ympäristökuormaa. Mutta sitten tähän kotisirkka-asiaan, eli siinä kohtaa, kun tämä sirkka-asia Suomessa aktivoituja ja kasvattajia alkoi tulla sirkoille, sirkoista saatiin tehdä ruokaa, se oli aikamoinen buumi siinä vaiheessa, niin meille sitten tuli myös tontille tämä tämmöinen mahdollisuus, että mitäs tämä sirkkalanta, frassi sitten voisi olla, että voiko se olla lannoite. Ja totta kai kun me otamme vastaan erilaisia lantafraktioita, niitä jalostamme, niin asia kiinnosti kovasti. Keskustelun meidän yhteyshenkilön kanssa, joka tuolla ruokavirastossa sitten sattumalta oli juuri se henkilö, jolle myös oli siellä paikallisesti tämä asia sitten laitettu pöydälle, eli mitä tämä prassi sitten olisi, olisiko se lannoite vai onko se jäte. Ja sovittiin näin, että kun me tätä asiaa sitten pohditaan, analysoidaan, tehdään kasvatuskokeita ja näin päin pois, niin jaetaan sitä tietoa viranomaisille koko ajan ja ikään kuin toimitaan tässä tälleen yhteistyössä. Me tosiaan tehtiin ihan tämmöisiä peruskemiallisia ravinneanalyysejä, mitä nyt lannotevalmistelakin yleensäkin vaatii, jotta me päästiin näkemään, että minkä tyyppinen raaka-aine tämä on meitä ajatellen. Teimme sillä kasvatuskokeita, mä näytän kohta muutamia kuvia. Ja sitten tietysti siinä kohtaa, kun sitten vihdoista viimein asia oli ratkaistu siellä ruokaviraston puolella ja ministeriöiden puolella, että mitä tämä sitten on, että siellä oli tietysti paitsi maa- ja metsätalousministeriö, niin sitten siellä oli myös ympäristöministeriö asiasta miettimässä, koska koettiin, että tämän tyyppinen eläin voi aiheuttaa vieraseläinriskin, eli tavallaan siellä on niin kuin se toiminta siellä tilalla,
sen frassin suhteen sekä sitten tietysti se, mitä sitten tämä käsittelylaitos tekee, mikä oli meille niin kuin se tuttu asia. Eli käytännössä sitten tuli sellainen päätös, että vieraseläinriski poistuu tai ainakin se minimoidaan sillä asialla, että siinä kohtaa, kun ne sirkat on sieltä sitten harvestoitu, niin frassi pakastetaan, jotta sinne ei jää eläviä sirkkoja sitten siirtymään mihinkään muualle, kun tämä frassi siirtyy käsittelylaitokseen. Ja käsittelylaitos, eli tässä tapauksessa meidän kannalta tämä oli siinä mielessä tuttua settiä, koska EU:n sivutuoteasetus vaatii tämän hygienisoinnin ja sille on kriteerit, eli vähintään 70 astetta ja 1 tunti, ja siitä pitää olla sitten tietysti se dataprofiili, että sen tämmöiseen on päätynyt, ja sen jälkeen sitä sitten voidaan käyttää. Ja koska tämä määrä, mitä meille oli tulossa, niin oli suhteellisen kuitenkin pieni verrattuna esimerkiksi nyt siihen broilerilantaan, jota meillä tulee, niin emme ihan siihen samaan hygienisointisettiin lähteneet, vaan me sitten teimme itsellemme tämmöisen batch-tyyppisen hygienisointilaitteiston, missä on jatkuva mittaus ja saadaan sieltä sitten tämä lämpötilaprofiili talteen jokaiselle erälle niin, että viranomainen sitten voi niitä seurata tarpeen mukaan. Siinä kohtaa sitten tosiaan, kun tämmöinen prosessi oli meillä saatu pystyyn, eli lainmukainen prosessi, niin päivitettiin meidän omavalvontasuunnitelma ja sitten se lukee siellä meidän suunnitelmassa, että miten me tämä hoidetaan ja mitä näytteitä siitä otetaan ja näin päin pois. Eli se on silleen meidän ihan nyt sitten virallisen luvan alla olevaa toimintaa. Siellä niin kuin kaikki tämän frassin kanssa toimineet tietävät, niin paitsi että siellä on sitä varsinaista sirkan kakkaa, niin siellähän on aika paljon sitten erilaista rehua, riippuen siitä, että mitä se sirkka on syönyt tai minkä tyyppistä rehua sille annetaan, niin, ja minkälainen se kasvatusprosessi on, niin vähän enemmän tai vähemmän sitä rehua on mukana. Ja sitten tietysti, koska se sirkka sitä kuortaan vaihtaa siinä kasvun mukana, niin siellä on näitä sirkkojen kuoria ja saattaa olla tosiaan näitä myöskin kuolleita sirkkoja. Eli joka tapauksessa, jotta siitä saadaan tämmöinen homogeeninen lopputuote, niin se vaatii sitten jauhamisen tämä hygienisoitu lanta. Tässä on nyt sitten kuvattuna se ravinneanalyysi, mitä tosiaan siitä sitten löytyi. Eli käytännössä me käytämme lannoitevalmistelain mukaista akkreditoitua laboratorioa, joka tekee nämä ravinneanalyysit. Eli nämähän on silloin ihan vertailukelpoisia näihin mitä me ollaan kaikista muistakin materiaaleista saatu ja tehty. Ja meidän näkövinkkelistähän tämä oli tosi hyvän näköinen. Eli niin kuin näkyy, niin typpeä 4% ja fosforia ja kalia kumpaakin prosentin verran. Et tämä on hyvin lähellä loppuviimein esimerkiksi sitä broilerilantaa. Eli voidaan niin kuin ikään kuin ajatella, että jos me käytetään meidän luonnonlannotetta, niin tämä on periaatteessa hyvin lähellä ravinnepitoisuuksiltaan sitä. Mutta sen sijaan sitten, kun katsottiin tätä hivenainepuolta, niin siellähän oli ihan mielenkiintoisia komponentteja mukana, alkuaineita, mitä kasvit tarvitsee. Mutta erityisen kiinnostava noin niin kuin lannotepuolen mielessä mieleen on tämä kitiini, eli ne hyönteisten kuoret tai nämä sirkkojen kuoret siellä, jotka sisältävät kitosaania. Ja kitosaani on tällainen kasvien niin kuin kasvuhormoni, jos nyt näin voi sanoa. Eli tavallaan niin kuin ravinnepuoli, joo, lannote ilman muuta, viranomaiset oli myös sitä mieltä, että tämä on ihan hyvä juttu, lannoitteeksi voidaan lukea, ja sitten tosiaan niin kuin lannotevalmisteen, sen tuotteen näkövinkkelistä, niin tämä oli tosi positiivista, että hivenaineet löytyy, ja tämä kitosaani on siellä luontaisesti mukana. Tässä on nyt sitten ihan meidän noista kasvatuskokeista yksi kuva, mä en tiedä kuinka hyvin se nyt näkyy, mutta mehän tehdään kaikille meidän tuotteille ja välituotteille niin kasvatusta jatkuvasti. Meillä on
laadunvalvonnan kasvihuone, missä me kasvatetaan 3 eri kasvilla kaikki meidän kasvualustatuotteita. Ja sitten siinä kohtaa, kun yksi näistä kasveista, kurkku, saa lisälannoituksen, niin meidän normaali prosessi on se, että siihen menee tietty määrä kanankakkaa. Ja me sitten teimme semmoisen ratkaisun, että koska me voimme hyödyntää tätä meidän joka päivä tapahtuvaa kasvatusprosessia tämmöisenä meidän tuotekehityksen quick and dirty tyyppisenä testausplatformina, niin pistimmekin sinne mukaan semmoisia kurkuntaimia, jotka sitten lannotettiinkin ei kanankakalla, vaan tällä sirkkalannalla. Ja tässä nyt toi ylimmäinen kurkunlehti on kasvista, joka on lannotettu sillä kanankakkarakeella, eli meidän niin kuin referenssikasvi. Ja tämä alimmainen, joka nyt toivottavasti näkyy teille, on vähän tälleen vihreämpi, niin se on lannotettu sillä sirkkalannalla. Okei, menen nopeasti. Tässä on sitten myöskin ihan tämmöisiä käytännön kokeita, eli samanlaiset kukkaistutukset. Yhtä hyvältä näyttää. Ja tälleen on sitten lopputuote, on Violan yrtti- ja taimilannote, ja annostellaan tällä lailla varastolannotuksena tuonne kasvin reunaan, niin kuin tämmöiset luonnonlannotteet yleensäkin. Ja tässä tämä tuote sitten muuten, eli tuommoisessa litran ämpärissä, ja niin kuin näkyy, niin siellä on sisältää 100-prosenttisesti sirkkalantaa. Ja vielä viimeisenä slaidina on meidän toinen sirkkatuote, eli meillä myös tehdään tällaista munitusalustaa, joka on seulottua, lannottamatonta ja kalkitsematonta sammalta, rahkasammalta. Ja meillä on tehty tosiaan näiden sirkkatuottajien kanssa semmoisia diilejä, että me voidaan toimittaa heille tätä munitusalustaa, ja sitten otamme vastaan tämän sirkkafrassin meidän rahdilla, ja jokaisesta erästä me sitten tietysti tehdään nämä ravinta-analyysit sun muuta, niin me tiedetään, että se menee siihen samaan tuoteselosteeseen kuin olemassa oleva tuotekin. Eli tässä nyt lyhykäisyydessään tämä sirkkalannan jalostamiskuvio. Kiitokset minun puolestani.